Moi moi YouTube! On aika pelata Mass Effect 2 jälleen kerran ja nyt korkeammalla framerateillä toivon mukaan. Joo, tässä on nyt ollut taas muutama päivä hiljasta. On pitänyt siinä paussia, kun on pelannut Mass Effect 3. Ja täytyy kyllä sanoa, että jumalauta, on se vaan ihan vitun hyvä peli. Menin sen läpi tois eilen. Ja loppuratkaisu, no, jos mä en viittinyt siitä sanoa mitään, mutta mä olin vähän pettynyt. Ellen suorastaan masentunut siitä, miten se sarja päättyi, vaikka se oli ihan ok päätös. Mun YouTube-sivulla on kuitenkin mun suosikkivideoissa semmonen Hitlerin video, joka selittää totaalisesti sen, mitä niin kuin mä tunnen. Miltä musta tuntui, kun mä pelasin sen pelin läpitte. Mutta siinä on periaatteessa pieniä spoilereita, että jos ette halua spoilata Mass Effect 3 loppuratkaisu itsellenne, niin älkää käykö kattoon sitä videoa. Mut muussa tapauksessa menkää ja nauttikaa, se on hauska. Joo, mä nyt muistan, mitäs me ollaan... Shepard, how can I help? Have you got a minute to talk? Perhaps later, trying to determine anything else? Mä nyt muistan ihan tarkkaan, että mitä me ollaan täällä tekemässä. Oi nyt tököttää. Oltiin jotain... Uusi tehtävä kenties? Jack's tattoos are beautiful. As colorful as her past, I'm sure. I have concerns with her temper, though. You have worries about Jack? I know she'll be solid under fire, but her attitude suggests deep personal issues. She pushes people away, yet approaches sex casually. I don't think she understands her own motivations. I wouldn't be surprised if she makes advances on you. If you want her respect, think twice. I'll do my best not to piss her off. Please warn me if you fail. I want a chance to hide. Anyway, what's up? Is there anything I should know? Nothing right now. Anything else, Commander? That'll be all. Okay. Eli kai me sit vaan lähdetään seuraavaan tehtävän saman tien. Katsotaan vaan tältä viesteistä, että ei oo mitään ihmeellistä. Joo, katsotaas mitä meillä tässä nyt on tekemättä. Mä voitais käydä toi sivutehtävä tekeen kans, nyt kun se on tossa noin. Ihan tässä lähellä. Tuolla. Ainakaan nyt mun ei tarvitse pelätä sitä, että Reaperit hyppää niskaan, kun skannailee täällä planeettoja. Mennäs tonne. Ja... Land. Ei kai sinne mitään skannauksia tarttettu. Ei kai. Mut joo, siis Mass Effect 3, mulla meni semmonen 24 tuntia, kun mä menin sen läpitte yhteensä. Sopivan mittainen peli, todella eeppinen. Pelatkaa ihmeessä, jos tykkäätte. Ei siihen voi mitään sen enempää sanoa. Mordini ja Garrus mun tiimiin, tietty. No niin, nyt mä saan ton Combat Masterin. Jahans, katlaas. Tää on... Eiks tämä nyt ole se sit, minkä mä oikeastaan haluan? Katsotaas. Weapon damage, healthy, storm speed ja... Joo, tää on se. Shock Trooper on se, minkä mä haluan, että saadaan lisää paragoni-arvoa. Noille nyt ei kannata mitään ihmeellisempi pistääkään, ja aseistuksetkin on ihan ok, joten mennään vaan eteenpäin. Jau. Täytyy kyllä myöntää, että Mass Effect 3 jopa näyttää huomattavasti paremmalta kuin tää peli. Ei, siis ihan tämmösiä pieniä tekstuurieroja lähinnä. Mut sen huomaa kyllä. Mistäs? No, mihin mä nyt jäin? Toi ase mieluummin. Ja osalta taas tonne noin saman tien tommoselle, että saadaan ton mekin huomio. Oi jees, oon pelannut Mass Effect 3, niin... Yritin taas tehdä semmosia juttuja, jotka ei oo mahdollista tässä pelissä, jotka taas on mahdollisia Mass Effect 3. Okei, toi täytyy tuhota nopeasti. Jaa, vittu.
Tartti säkkiä vaan saada toi tuhottua. Shepard juoksee. Kumman kautta tää on tehokas? Oi vittu! Auttakaa! Apua! Vielä yksi! Vielä yksi! Okei, mä tarvitsen enää tota... Vaihtais tohon aseeseen. Saitteko te kaikki tapettua? 12 laatikkoa jäi. 12 laatikkoa. Yleensä multa jää kyllä enemmän, mutta no jaa. Ei voi valittaa. Ei voi valittaa, ei. Joo, eiköhän se ollutkin sit siinä. Sivutehtävä pois tieltä, niin päästään sitten jatkamaan noitten muitten tehtävien parissa. Oh, vitsi. Ei vittu, kun tuu paha makusta kahvia kyllä. Se on seissut tossa pannussa pari tuntia. Nyt mä sitä vedän tässä melkein mustana. Olisi pitänyt pistää vähän enemmän maitoa, niin tää maku tota noin niin pikkusen ees peittys. Kun päätin pistää vaan ihan sen verran, ettei se suussa pala, niin se on tommoista niinku tervan väristä. Kun se on melkein totaalisen mustaa ja maistuu ihan helvetin kamalalle. Hyi vittu. Joskus mä mietin sitä, että minkä takia mä edes... Että minkä takia mä edes niinku juon kahvia. Kun tota noin niin... En mä tiedä, vuosien varrella se makuvannu mun suussa on muuttunut ihan käsittämättömän karseeksi. Sillä lailla niinku, et ennen sitä jakso lipittää ihan mielettömästi, nyt se on niinku tämmöstä hirveetä sontaa. Said. Ai niin, Said on se palkkistyyppi. Joo, ei me nyt haluta mennä sinne. Tehdään toi Said tehtävän myöhemmin, kun ei sillä ole mikään kiire. Mennään nyt jäsiin tätä Krogania, jonka jälkeen me saadaan sit nää loput tyypit meidän tiimiin. Sellaiset ihan uudet, kuten esimerkiksi Tali, joka on se henkilö, ketä mä yritän tässä pelissä romanssia sen kanssa. Ja jälleen kerran otetaan nää kaksi. Joo, te on ihan ok. Klik ja klik. The dossier doesn't say if Okir is on this planet by choice. Assume hostiles. There is only one measure of success. Kill or be killed. Kill or be killed. On speakers. That's what she said. Stay focused. We're looking for a Krogan warlord. Joo. Näytetään vähän tyypeille, minkälainen Shepardi on sniperikyvyltään. Tuliks tässä mitään ihmeellisempää taistelua? Boom! Vittu kun noi ampuu, niin tää heiluu, tää tähtäys ihan helvetistä. Ja nyt meni ohitte sen takia, kun saatana! Nyt sä kuolet. Senkin roskapaska. Shepardi tulee pistää haulikon sun takapuolees ja... Ampuu ohitte! Noin, siinä! Hohohoho! Menipä muuten huonosti. Shit! I won't stop bleeding. I'm gonna... Son of a bitch! Doesn't look that bad, actually. He doesn't need to know that. I knew it wasn't Berserkers. Not at range. You're Mercs. Or Alliance. I'm not...
I'm not telling you anything. Se, se naaman edes tuossa ilmassa leijuu verta. I've got a nice application of metagel ready to go. But if you'd rather I just keep walking. Son of a bitch. I don't know anything. Kattokaa se sun eteen. The overflow from the labs. The old Krogan up there, he's really been cleaning house lately. Jador hired him to make her an army, but the Krogan he creates are insane. So we use them for live ammo training. It's all crap. I don't get paid enough to goddamn. Ei, se onkaan verta, kun se on tommonen vitsin radiokommunikaattorisysteemi. I want your friends gone. Understand? Patrol, the last group dispersed. Lost sight 5 minutes ago. Dispersed? Jador will be pissed. She wanted a show. You asked for a report. You got it. Dispersed. Understood. Returning to the labs. There. You see? I'm helping. If you start limping now, you might find a shady spot before you bleed out. Shit. Oh, shit. Oh. Adding insult to injury. Literally. Necessary. Maybe not. Felt good, though. Come on. Mä tykkään Mordenista, se on niin, se on niin, se on niin. Se vaan on niin. Voi ei, vihollisia! Mitä teemme? Ammumme niitä päähän. Juman kautta, kesti kauan sihti. Halus olla varma, että tulee osuma, eikä niinku vetää sitä yhtään chanssin varaa. Mun tarvitsis lakata vetämästä tätä rokkijalkaa tässä samalla kun pelaa, koska mä oon huomannut, että vaikka mä sitä itse sillä lailla huomaa, niin se näkyy näissä mun nauhoituksissani. Sillä lailla, että tää kamera hyppii sit ylös alas. Nää aset kuulostaa tässä pelissä muuten ihan erilaisilla, mitä ne kuulostaa tossa Mass Effect 3:ssa ne aseet on niin... Siis ne pitää niin seksikästä ääntä, että sitä voisi melkein nauhoittaa jollekin niin kuin nauhurille ja sitten runkata sen tahdissa. Katso taas, posautetaan tommosella. Oi, Separdi ammuu ihan minne sattuu. Hyvä. No pittuu, mitä se muhun osuu? Mitä Mordini putos muka jo? Ei näin, pojat, ei. Ei sotaa tällä tavalla käydä. Noni, tules nyt sieltä sit. Ei oo, jaa, ne kuoli kaikki jo ilmeisesti. Vai? Joo. Kroganin mannapuuroverta, ei! Pistän sitä lusikalla suuhuni. Nom. Noin siitä. Jes, me ollaan kovia. Voi mitäs kaikki ammukset vielä tosta noin ja puhutaan tälle. You are different. New. You don't smell like this world. 7 night cycles and I have felt only the need to kill. But you, something makes me speak. Night cycles. 7 days. They must breed them full size, ready to kill. Not much improvement over regular mercs if they need training. Bred to kill? No. I kill because my blood and bone tell me to. But it's not why I was flushed from Glass Mother. Survival is what I hear in my head. Against the enemy that threatens all my kind. But I failed, even before waking. That is what the voice in the water said.
That is why I wait here. Se on aika jännää, että jos ne on epäonnistuneita niin kuin labrakokeita, nämä kroganit, niin minkä takia niille on annettu se kuitenkin täydelliset taisteluvarustukset aseineen ja panssareineen? Can you show me the laboratory? I need to speak with Okir. The glass mother. She is up past the broken parts, behind many of you fleshy things. I will show you. You will show me. Katsokaa, sillä on pieni nöpöhäntä, kun se on niin söpö, tommonen pieni häntä. Kattokaa nyt sitä, kun se näkyy siellä. Brute strength. Key aspect of Krogan. You fleshy things are slow when big things are in your way. Can you show us the way? Help us fight to the lab? No. A Krogan refusing to fight? I will fight if they come, but I feel it deep that I must wait. I kill, but only here. I am not perfect, but I have purpose. I must wait until called, released. Huh. Not a lot of room to maneuver. Stay sharp. Mitäs tosta sai? Rahaa. They're loose! Run for your damn life! They're all free! Jaha, kroganeita. Hyvä toi Mordi niinku posauttaa tommoselle liekkiutulla kroganiin päähän ja se sanoo vaan, että just trying to help. Hei, mä en oo tätä kautta ennen mennykään.